Paljona? 10,4. Ai. Tervetuloa uusimman videopariin. Täällä ollaan ajelemassa kohti Pirkanmaata. Meikäläinen on tänään Joonas Heleän vieraana. Mä en vitsi vielä kertoa, että mitä me kalastetaan tai millä kalastetaan. Heleä saa itse kertoa sen sit rannassa. Odotukset on kovat. Heleä on sen verran kova kalamies, että mä luulen, että tänään tulee isot fisut, jos kaikki on vaan kohdilla. Ei ole tarkoitus lähteä hakemaan mitään määrää, mutta 1-2 isoa, jos tavoitetaan tänään, niin se olisi hieno homma. Olisi tarkoitus hakea mulle jopa mun ennätyskalaa. Se nähdään sitten, että mitä lajia se on. No niin, nyt ollaan päästy pelipaikoille Heleän kyytiin. Ollaan Kokemäen joella. Aloitetaan pian kalastus, mutta sitä ennen niin Joonas kertoo vähän teille noista välineistä ja jikeistä. Mitä tänään käytetään? No niin, morjesta. Tänään ajateltiin kalastaa tuota toutainta. Ja ehkä siinä saattaa sivussa tulla jotain muutakin, ahventa ja kuhaa ja haukeekin, mutta pääasiassa yritetään toutainta ja on täällä mukana nämä Oregon chatteilit. Kyllä ajateltiin kokeilla, että mitä ne toutaimet näistä tykkää. Tossa ainakin on varmasti ottipeli tälle päivälle. Milläs vavoilla sä yleensä kalastele tuota toutainta? Joo, elikkä mulla on tässä ST Croixi 566MF avitseriessiä muistaakseni. Onko toi ihan käytäks samaa vapaa ahvenelle? Tää on yleensä mulla ollut kuhaheitossa, on vähän paksummat siimat ja voimakkaampi kela. Ja mut sama vapa sopii kuitenkin tuohon toutaimen kalastukseen. Joo, kuha ja toutaimen kalastukseen sopii aika lailla samat ovat. Kyllä nyt tuolla ahvenkepilläkin on tullut ylös, mutta se on vähän liikaa ja semmoista leikkimistä. Aivan. Siinä on sitten ahvenkeppi vai? Tässä on sitten ahvenkeppi ja tässä on aivan pallistikkiä. Vähän köykäisempi setti kuin toi edellinen. Onko tänä vuonna vielä noussut toutainta? Tuossa viikko sitten taisi tulla ensimmäinen ja muutama päivä taaksepäin, niin tuli sitten jo vähän isompia ja enemmän. Että kova luotto tähän päivään. No niin, ei mitään. Me lähdetään kokeilemaan, että tuleeko niitä kaloja. We'll be right back.
Huhhuh. Nyt otetaan tuplatärpi. Painot. Taitaa mennä 10 kiloa rikki. Katsotaan. Paljon on? 10,4. Ai. Siitä miinus 700 grammaa. Joo. 10,4, no se on vähän vajaa 10 kiloa. No niin, nyt nappas toutain kiinni ja ahven setti. Tää on ihan laitti setti. Ei tuu varmaan kovin helpolla. Miks se potki siellä alussa? Oli se nuo ainakin kala. Oo, se kala. No se pikku pieni kakko, se koukku siellä. Tuu nyt esiin. Se on aika iso. Aika voimakas se on ainakin. Mä olen listäsi luvun. Kauan se ainakin jaksaa vääntää. Kattokaa sitä! Siellä on small fish. Pieni small fish, aika iso kala. 7.3 on niinku tän päivän homma. No, se on mun ennätyskala. Pistetään meikäläisen ennätystoutain takaisin ja sin lensi. Ei se nyt ihan mennyt niin kuin suunniteltiin, mutta sin se meni. Niin, reissu on alkanut aika hemmeti loistavasti. Toutainta on tullut ja itse mestari Helja sai yhden ahvenenkin. Nyt voitais katsoa vähän, että millä niin kalo jo tänään tullut. Helja sai ainakin tämmöisellä. Tää on YR-värikoodilla keltarunkona. Missä on tommonen punainen oranssi. Vähän ambulanssi. Värinä sillä tuli. Sitten tietenkin perus SF45 toimii aina. Sillä on tullut tänään. Ja sitten meikäläinen
Meikäläinen on saanut täällä YG:llä keltaisella rungolla, missä on vihreä selkä ja punainen iskupiste tuolla leuaalla, niin on ollut aika kova, mikä on ärsyttänyt kalat ottama. Nuppeina mulla on ollut tänään. Mä käytän tätä meidän uut Slim Keeper Jigheadi. Tää on ihan aika hyvä, tää ei riko näitä kumeja käytännössä koska. Pujottaa tonne, niin menee nätisti ja pysyy siellä. Koukkukoot. Näihin voi käyttää näihin säteileihin, niin mulla on tässä nyt 1/0 ja 2/0 koukut. Et se menee tähän 7,5 ja 10 puokkiin, niin menee samat koukut. 1/0 tai 2/0, ihan kumpaa tykkää käyttää. Niin, nyt alkaa ole päivä pulkassa, jolla on päästy rantaa. Niin kuin mä tuossa aamusti sanoin, että autossa, että odotukset on aika korkealla tässä päivässä, niin nyt täytyy sanoa, että ne ylitettiin aika lailla. Mun lähdettiin hakemaan mun ennätystoutainta. Se saatiin, ja mä sain niitä nyt, en mä muista enää, varmaan 4 kappalet. Isoin oli 73 senttiä ja vähän vajaa 5 kiloa, mikä se oli 4,7 tai tuommoista. Ne ylitettiin aika hyvin. Tää oli aika onnistunut reissu. Mun mielestä ei olisi kauheasti paremmin voinut mennäkään. Yhteensä taisi tullut kaloja semmoneen 20 kappaletta. Eikö tullut? Parisenkymmentä. Pienin taisi olla semmoinen 2,5 kiloa. Muuten ne oli kaikki siihen 4-5 kilon väliin. Aika hieno homma. Kalat tuli pääasiassa nyt tänään säteilillä ja mä taisin saa 3-4 kalaa sitten vielä small fishillä. Et säteili oli tänään aika kova siinä 7,5 senttisessä. Mut ei kai tässä mitään sen enempää. Mä lähden ajelemaan kohti Espoota ja Helja lähtee tosta kotiin. Onks Heljällä vielä tai sanottavaa vai? Eipä tässä sen kummempia, että oli mukava kalapäivä ja hieno ilma ja vähän iho taisi saada aurinkoa. Ja no nimenomaan. Onneksi mulla on tää hieno hellehattu. Se varmaan ehkäsi tai pahin auringonpoltet. Ei mitään. Itse asiassa semmonen vielä, laittakaa ihmeessä video loppuun kommenttikenttään, että mitä ensi kerralla kuvataan tai yleisesti, että mistä haluaisitte nähdä videoita, niin pistäkää kommenttia tulee. Se on moro.